Moi, mun nimi on Sampsakurri. Tällä videolla tutustutaan mekaanisten näppäimistöjen Cherry MX-kytkimiin. Otetaan selvää, mitä eroa kytkimillä on ja mihin käyttöön mitkäkin kytkimet parhaiten soveltuu. Me tilattiin Amazonista tämmönen 9 kytkimen testeri, jossa on kaikki yleisimmät Cherryn kytkimistä ja pari vähän vähemmän tunnetumpaakin. Valitettavasti tästä puuttuu Speed, Silent ja Low Profile kytkimet, mutta käydään nekin lopuksi läpi teoriatasolla. Tää testeri maksoi joku 10 euroa ja tässä on tämmönen kiinnityskehikko kytkimille, läpinäkyvät näppäinhatut ja sitten vielä vaimennusrenkaat. Saksalaisen Cherryn MX-kytkimet ovat todennäköisesti tunnetuimmat mekaaniset näppäimistön kytkimet, ja ne on lanseerattu alun perin jo vuonna 1983. Kytkintyyppejä tässä testerissä on 3 erilaista. Ylärivillä on lineaariset kytkimet, joka tarkoittaa sitä, että ne painuu pohjaan ilman tuntopistettä tai ilman klikkaavaa ääntä. Keskimmäisellä rivillä on tuntopisteelliset kytkimet, joka tarkoittaa, että alas painaessa tuntuu kohta, jossa tarvittava painallusvoimakkuus muuttuu raskaammaksi kytkentäpisteen saavuttamiseksi. Alimmalla rivillä ovat tuntopisteelliset ja klikkaavan äänipalautteen antavat kytkimet. Ennen kuin mennään itse kytkimiin, niin käydään muutamat perustermit läpi, joita näiden kytkinten ominaisuuksissa käytetään. Total travel eli liikerata tarkoittaa sitä, kuinka monta millimetriä kytkin liikkuu ylhäältä pohjaan asti. Cherryn kytkimissä se on yleensä 4 millimetriä, muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta. Pre-travelilla tarkoitetaan matkaa, jonka kytkimen täytyy kulkea ennen kuin kytkentäpiste saavutetaan. Cherryn kytkimissä se on yleensä puolivälissä. Operating force eli painallusvoimakkuus tarkoittaa sitä, millä voimalla kytkintä täytyy painaa, jotta se kytkeytyy. Yksikkönä käytetään senttinewtonia, joka kääntyy lähes suoraan grammoiksi. Käydään ensin läpi lineaariset kytkimet, joita yleisesti suositellaan pelaamiseen. Ne eivät anna käyttäjälle minkäänlaista palautetta, milloin näppäimen painallus rekisteröityy. Ensimmäisenä punainen kytkin, joka on kaikkein kevyin ja sen kytkemiseen tarvittava painallusvoimakkuus on 45 senttinewtonia. Toisena musta kytkin, jonka painallusvoimakkuus on 60 senttinewtonia. Mustan ja punaisen eroa on yhdellä kytkimellä aika vaikea tuntea. Viimeisenä harmaa lineaarinen kytkin, jonka painallusvoimakkuus on 80 senttinewtonia, ja tästä jo selvästi tuntee, että sitä on raskaampi painaa kuin punaista. Voisi oikeastaan sanoa, että kaikista kytkimistä punaisen ja harmaan välinen ero on kaikkein tuntuvin. Näissä kaikissa lineaarisissa kytkimissä on 4 mm liikerata, ja kytkentä tapahtuu puolivälissä eli 2 millissä. Keskimmäisellä rivillä on tuntopisteelliset kytkimet, joita suositellaan kirjoittamiseen, mutta ne soveltuvat hyvin myös pelaamiseen. Niiden tarkoitus on auttaa tuntopisteellä hahmottamaan, koska näppäimen painallus rekisteröityy. Ensimmäisenä ruskea kytkin, jonka painallusvoimakkuus on 55 senttinewtonia. Toisena clear eli kirkas kytkin, jonka painallusvoimakkuus on hieman korkeampi 65 senttinewtonia. Ja viimeisenä harmaa, jonka painallusvoimakkuus on 80 senttinewtonia. Ruskean ja harmaan tuntopisteellisen kytkimen välinen ero tuntumassa ei ole aivan yhtä selkeä kuin lineaarisissa punaisella ja harmaalla. Kirkasta ja harmaata kytkintä käytetään yleensä ruskealla kytkimellä varustetun näppäimistön välilyöntinä. Myös kaikissa tuntopisteellisissä liikerata on 4 mm ja kytkentäpiste puolivälissä eli 2 millissä, mutta itse tuntopiste tulee vastaan jo ennen kytkentää noin 1,2 millimetrissä. Viimeisenä klikkaavat ja tuntopisteelliset kytkimet, jotka ovat tunnettuja äänekkyydestään. Niiden tarkoitus on auttaa tuntopisteen lisäksi äänellä hahmottamaan, koska näppäimen painallus rekisteröityy. Yleisimmät ovat siniset, joissa painallusvoimakkuus on 60 senttinewtonia. Toisena vihreä kytkin, jonka painallusvoimakkuus on 80 senttinewtonia, ja sitä on käytetty sinisten kytkimien näppäimistöissä välilyönnissä. Sitten viimeisenä valkoiset kytkimet, joissa on sama painallusvoimakkuus 80 senttinewtonia, mutta ne ovat hiljaisemmat kuin vihreät kytkimet, ja ainakin jonkin teorian mukaan ne olisi tehtaalla valmiiksi voideltu. Miinuksena niistä sanotaan, ettei laatu olisi tuntuman puolesta kovin tasainen. Klikkaavissa ja tuntopisteellisissä kytkimissä liikerata on 4 mm, mutta kytkentäpiste on hieman yli puolivälin eli 2,2 mm. Tuntopiste tulee vastaan ennen kytkentää noin 1,7 mm. Muita käytössä olevia Cherryn kytkimiä ovat Speed Silver, jotka ovat kuin lineaariset punaiset, mutta liikerata on hieman lyhyempi 3,4 mm ja kytkentäpiste on puolivälissä 1,2 mm. Näppäin rekisteröityy siis 0,6 mm aikaisemmin kuin punaisilla.
Silent-kytkimistä on saatavilla lineaariset punaiset ja mustat, joihin on sisäänrakennettu melun vaimennus. Vaimennuksesta vastaa lasikuidulla vahvistettu kytkimen pohja ja kaksoisruiskuvalettu liukuosa eli stem. Liikerata on hieman tavallisia kytkimiä lyhyempi 3,7 mm ja kytkentäpiste 1,9 mm. Viimeisenä mallina on matalaprofiiliset kytkimet, joista on saatavilla lineaarinen punainen ja speed-versio. Näissä liikerata on 3,2 mm, punaisessa kytkentäpiste 1,2 mm ja speedissä 1 mm. Mikä Cherryn kytkimistä on sitten paras? Tämä on semmoinen kysymys, johon pystyy tuskin kukaan ulkopuolinen vastaamaan, vaan kyse on henkilökohtaisesta mieltymyksestä ja näppäimistön käyttötarkoituksesta. Kuten jo kytkimien esittelyn yhteydessä mainittiin, niin yleisesti ottaen lineaariset kytkimet soveltuvat parhaiten pelaamiseen ja tuntopisteelliset kirjoittamiseen, mutta myös tuntopisteellisillä pelaaminen onnistuu mainiosti, kuten myös lineaarisilla kirjoittaminen. Klikkaavat kytkimet ovat puhtaasti sitten makuasia, pitääkö ääni palautteesta vai ei. Niiden kanssa kirjoittamisessa on ainakin tekemisen meininkiä. Mikä näistä Cherryn kytkimistä on sitten meikäläisen suosikki, niin eniten on tullut käytettyä punaisia ja ruskeita kytkimiä. Koska mä kuitenkin kirjoitan työkseni ja teen sitä enemmän kuin pelaan, niin ruskeat kytkimet ovat olleet oma valinta. Nyt kun näitä 9 testerinäppäintä on tässä päässyt rinnakkain kokeilemaan, ehkä näistä kiinnostaisi seuraavaksi kokeilla tuntopisteellisiä harmaita paremman tuntuman saavuttamiseksi. Semmonen video tällä kertaa. Pistä alas kommentteihin, mitkä sun mielestä on parhaat Cherry MX-kytkimet. Ja jos tykkäsit videosta, niin pistä yläpeukku. Ja jos tämmöiset tekniikka-aiheiset videot kiinnostaa, niin tilaa kanava. Seuraavaan kertaan, moro!